tämäniltainen Amazonian kulttuuripoliittinen kannanotto. Seuraavaksi siirrymme unten maille. Sille jo Freud tulkitsi ihmisen unta kuin sisällysluetteloa ja Raamatun mukaan Jumala puhuu ihmisille unessa. Mutta entäpä jos nämä jumalalliset viestit jäävätkin matkalle, eli uni ei tule? Meillä on vieraan tänään dosentti ja aivotutkija Markku Partinen. Tervetuloa. Kiitos. Sä oot tässä maistellut myös tätä meidän hyvää viiniämme. Auttaako muuten alkoholi unentuloa? Joo, pieni annos alkoholia rentouttaa ja saattaa olla ihan varteenotettava vaihtoehto silloin, jos on jännittynyt tai ahdistunut. Unipillerin sijaan. Kyllä. Mä itse kerroin sulle puhelimessa eilen kärsiväni toiminnallisesta unettomuudesta silloin tällöin ja sä heti hihkaisit, että sehän hienoa. Tai hyvin positiivisesti ajattelet tätä asiaa positiivisena juttuna, hyvänä oireena. Mut miten ihmeessä sitä, että kulkee puolitolkuissa ja väsyneenä, niin sit voi löytää jotain positiivista puolta? Niin, sanotaan sillä tavalla, että ihminen, joka ei ole koskaan kärsinyt unettomuudesta, niin tietyllä tavalla voisi sanoa, että tämmöisellä ihmisellä ei ole herkkyyttä. Ja kaikilla ihmisillä, joilla on herkkyyttä, ideoita, ajattelua, joilla on tämmöistä luovaa kykyä, niin tietyllä tavalla tämä unettomuus on yksi sellainen oire, mikä saattaa joskus sitten kuvastaa tätä elämän toista puolta. Ja siinä mielessä mä sanoisin, että jos joku ihminen on uneton, niin se kannattaisikin ottaa niin, että ahaa, nyt mulla on hyviä ominaisuuksia, positiivisia ominaisuuksia, että mä kärsin unettomuudesta. Eli työnantajan, kun työntekijä tulee hakemaan paikkaa, niin hän pitäisi kysyä sitä, että oletko uneton, ja jos hän vastaa myöntävästi, niin se on merkki tuotteliaisuudesta, luovuudesta. Sanotaan sillä tavalla, että jos kysyt, että oletko kärsinyt koskaan unettomuudesta, ja jos toinen sanoo, että en ikinä, niin sellaista työntekijää ei ehkä kannattaisi sitten ottaa. Yleisössä kuulemma kukaan ei ollut kärsinyt, joten ei ole työmarkkinoille kelpaavaa porukkaa varmaankaan. Onko tämä nimenomaan tietyn ihmistyypin vaiva? Unettomuutta esiintyy kaikkein eniten naisilla. 50-60-vuotiailla naisilla on yleensä nuoremmillakin naisilla, siis naisilla enemmän kuin miehillä. Noin 2 kertaa enemmän naisilla kuin miehillä. Onko se hormonaalista vai mitä? Saattaa olla osittain hormonaalista, mutta ehkä se heijastaa myös sitä naisten herkkyyttä ja tunne-elämän niin kuin voimakkaampaa merkitystä naisilla kuin miehillä. Missä vaiheessa pitäisi lähteä hakemaan hoitoa, apua? No mä sanoisin, että jos unettomuus johtaa siihen, että ihminen on päivällä väsynyt, eikä pysty enää tekemään työtä tai kokee päiväaikaista ahdistusta voimakkaasti, niin silloin. Mutta jos vaikka nukkuisi kuinka huonosti, jos päivällä voi hyvin, niin silloin siitä ei kannattaisi tehdä itselleen suurta ongelmaa. Eli kuinka paljon, montako yötä saa valvoa, että se alkaa käydä? No se on yksilöllistä. Joku voi kärsiä ihan useita yöitä, mutta käytännössä voisi sanoa, että ehkä 2 viikkoa, jos on kärsinyt jatkuvasta unettomuudesta. Tai sitten, jos alkaa todella olla uupunut jo usein, sanotaan muutamien öiden jälkeen, niin silloin kannattaa tietysti hakeutua lääkäriin, koska nykyään on olemassa myöskin hyviä unilääkkeitä, joilla sitten saadaan tilapäisen unettomuuteen apua. Unettomuudesta kärsii ainakin väliaikaisesti joka 3. suomalainen. Mistä se johtuu, että jotkut pärjää, kuten Esko Aho, 4, ainakin väittämänsä mukaan, 4 tunnilla yössä ja joillekaan 10 tuntia ei ole riittävästi? Se on osittain perinnöllistä, aika paljon perinnöllistä, ja sitten siihen voi jossain määrin oppia, mutta ilmeisesti tämä perinnölliset tekijät on aika voimakkaita. Voisikin sanoa, että onnellinen sellainen ihminen, joka pärjää hyvin lyhyellä unella, koska silloinhan vuorokaudessa on enemmän aikaa tehdä työtä. Tekeekö ihminen todellakin unitilassa sitten tämmöisiä älyllisiä ratkaisuja tai ratkaisee elämänsä kipeitä kysymyksiä? Eli uni on tarpeellista siksi? No uni on välttämätöntä ja kaikkien on täytyy nukkua. Ihmisen täytyy olla tämmöisessä syvässä unessa, jotta aivot lepäävät, ja toisaalta ihmisaivojen täytyy nähdä unta, jos näin voisi sanoa. Eli tämän niin sanotun unien näkemisen aikana ihmisaivot työskentelevät hyvin voimakkaasti, ja silloin ne prosessoivat, käsittelevät erilaisia tapahtumia, mitä ihminen on kokenut, ja se on ilmeisesti aivan välttämätöntä muistin oppimisen kannalta ja myös mielenterveyden kannalta. Onko jotkut ammatit sitten kiellettyjä unettomilta ihmisiltä? Missä voi käydä unettomuus hengenvaarallisesti? No jos tämä unettomuus johtaa voimakkaaseen uupumukseen ja väsymykseen, niin silloin tietysti sanotaan, että voi olla liikenneonnettomuusriski ja muut, eli joku ammattiauton kuljettaja ja joku muu tällainen. Niin eikö se ole vähän sama kuin humalatila, jos on todella väsynyt, että refleksit enää toimii? Kyllä, itse asiassa on tehty tutkimuksia, jossa on todettu, että tämmöinen väsymystila saattaa olla huomattavasti vaarallisempaa ihmisajamisen kannalta kuin tuommoinen 2 promillen humalatila. Tähän pitäisi todella suhtautua vakavasti, saako rattiin.
sanoit mun mielestä oikein oivallisen tehokeinon, miten hoitaa unettomuutta. Eli mättä itsensä täyteen herkullisia makeita leivoksia ilta sinne nukkumaan menoa. Miksi tällainen vinkki? Joo, tässä ruokailussa yleensäkin voisi sanoa, jos ajatellaan niin kuin aivojen toiminnan kannalta ruokailutottumuksia, niin silloin kannattaisi sanotaan lounalla syödä todella vähän ihan jotain tämmöistä salaattia tai muuta, koska muuten tämä iltapäivän väsymys tulee voimakkaana esille. Eli syömällä hyvin kevyesti lounas, vältetään iltapäivän väsymys ja päivän pääaterian tulisi olla illallinen. Ja tämä illallinen tulisi itse asiassa siis aivojen kannalta nauttia vasta tuossa 7-8 tai 9 aikaan illalla. Tuo on aika hämmästyttävä, että Suomessa illallinen syödään pääsääntöisesti aivan liian aikaisin, jos ajatellaan siis aivoja. Ja on näyttöä jonkin verran siitä, että makeat ruuat parantavat unen laatua ja helpottavat nukahtamista. Ja tämän takia sitten illalla oikein reilusti makeita kakkua ja muuta. Ja kun ei syödä päivällä paljon, niin ei siinä silloin lihokkaa. Eli Amazonia ottaa nyt päivätorkun pituiset tauot tässä. Sonja jatkaa vielä kohti unten maita ja dosentti Partinen jakaa meille vielä parhaita vinkkejä tämän tasavallan ja valtakunnan unettomille, joihin kuuluu siis uimari Antti Kasvio ja pääministeri Esko Aho ja elokuvaohjaaja Kaisa Rastimo muun muassa. Eli mitä pitää tehdä, jos nyt unohdetaan unilääkkeet hetkeksi, kun uni ei tahdo tulla? Mitä on tämmöisiä kotikutoisia vinkkejä? No ensimmäinen on se, että ihmisen ei tulisi koskaan yrittää nukahtaa väkisin. Jos ei uni tule, niin on parempi nousta ylös vuoteesta tai valvoa vaikka koko yö. Eli niin kauan kunnes rupeaa. Niin kauan kunnes kerta kaikkia uni alkaa väkisin tulla. Tämä on yksi. Toinen on se, että pitkän työrupeaman jälkeen tulisi nollata itsensä. Mitä tahansa sitten niin kuin rentoutua, käydä kävelemässä, lukea jotakin romaania. Ja ei tule unohtaa myöskään sitä, jos on niin onnellisessa asemassa, että on mahdollisuus sitten paitsi syödä makeita, syödä keksiä, niin sitten myöskin saada seksiä. Eli tämä on myös hyvin tärkeä. Mutta periaatteessa se, että nollata niinku tästä tämmöisestä työstä, aivotoiminnasta, pääsee rentoutumaan. Ja ei tehdä siitä ongelmaa. Ei muistaa se, että jos kärsii unettomuudesta tilapäisesti, niin se on merkki siitä, että ihminen on herkkä, luova ja se on hyvä merkki. Ihan eri asia on sitten tämmöinen hyvin pitkään kestävä ongelmallinen unettomuus. No nyt puhutaan siis tämmöisestä tilapäisestä unettomuudesta. Kiitoksia kovasti. Eli teillä on vielä toivoa, unettomat, älkää luovuttako.